tähänkin pustiin. Mitä hyvä, mä veittaan sulla tämän posissioni. Mä se tohon noita palikoista. Miten se on tullut tumalla noin ihan? Se on läri vittu. Se on läri vittu. Mee vitusti. Vitunen tulee kovaa ton. Lea, Litseko. Go. Otiks sä just viisko? Ponnus. Onks meillä toinen oma saitilla? On yks HP longilla, yks vitun HP. Heitä puoli. Kaks mit, tai vika midiskö. Siinä on bossi, salut. sorry. En mä tiedä. Jep, nää saata smokin läpi sinne vasempaan kulmaan. Nais. Vitu hieno skinikin vielä kaikki. Se menee kuolee apille vielä. Uhu! Oh, mä käyn! Oh, nice. One banana, please. Nice. Kaksi apps. Two apps. Ja sitten siellä oikealla on moni. Ai nää on meidän omia. Yks HP, mitä vittu. No kun mä muistin, että me oltiin terroristeja vielä. Sori vittu.